Lasten fyysinen kuritus on ollut Suomessa tietysti lailla kiellettyä jo 31 vuotta. Suomessa lasten fyysinen kuritus kiellettiin toisena maana maailmassa, ykkösenä tietysti Ruotsi. Nyt testataan Marjalle ja Jennylle 5 yleistä kuritusväkivallan muotoa. Kurittajina Marja Hintikka-Liivestä aiemminkin jo tutut Starbuck ja Stark Adder. Ensimmäisenä vuorossa on tukkapölly, ja lapsen tukistamisen hyväksyy joka 4. suomalainen. Jenny. Oi. Marja. Oi. Toisena vuorossa sormille näpäytys, sen hyväksyy 13% suomalaista. Jenny. Oi. Marja. Sitten kokeillaan väkivallalla uhkailua. Lasten uhkailun hyväksyy 12% suomalaisista. Jenny. Sählääminen ei lopu! Tulee ympäri korvia! Kunnolla nytte! Vai pestääks suun saippualla? Marja. Sitä ei lopu tähän. Mä raahan sun tukasta takas tonne sun huoneeseen. Ja sun persnahka soi viikko tästä eteenpäin vielä. Ymmärsitkö? Siellä yleisössä naurataan. Seuraavaksi vuorossa on läimäytys. Sitä pitää hyväksyttävänä rangaistuskeinona 7% suomalaisista. Jenny. Marja. Ota käsi. Viimeisenä vuorossa on piiskaaminen. Sitä ei viimeisimpien tutkimusten mukaan hyväksy Suomessa oikeastaan juuri kukaan. Ai saatana. Jenny. Ai vittu. Marja. Ylös ja sit. Alas. Ai helvetti, toi sattu oikein. Uskon, että joku saattaa siellä kotona pahtoa mielensä ja ehkä jollain tavalla hermostua ja loukkaantua. Mutta tällaisia te olette. Tämä kannattaa muistaa. Tämä oli siis käytännössä vain tilastojen visualisointia.